Ja se on morjesta. Viimeksi meillä oli aika nihkeä kierros, se jäätiin baariin tuossa ensimmäisellä yrittämällä sitten. Ja oli kyllä kamalia lyöntejä, ei ollut niin kuin olosuhteista kiinni, vaan ihan mun huonot lyönnit vaan. Ja kärjessä siellä oli muistaakseni Justin Thomas -3. Jos vetää samanlaisen, niin mun tarvitsisi silloin tasatilanteeseen päästäkseni vetää -6 tää kierros. Ei, taas lähtee tälleen, että menee kovaksi. Final round, they're in the top five, but let's face it, their golf hasn't been stellar this week. It's been good, but not stellar. That's what the leaders in front of them are doing, stellar golf. So this player really needs to make some... Aika hyväs linjas tuli, mutta meni vaan kovaksi. It's all set up to be a beauty. Let's head out to the action. Rich, what kind of mojo do you think this player's got after winning in their last start? This player has more confidence, I believe, than any other player in the field at the moment. This should be another good week for him. Viimeksi aloitettiin bogilla, ja oliko niin, että seuraavalle kierrokselle tuli tupla bogi, koska mä menin tässä tuohon vesiesteeseen. Ui, kun menee pitkäksi. No, edelleen siihen nähden, että edellinen kierros alkoi 2 reijän jälkeen +3. Nyt me ollaan paarissa. Mä oon tyytyväinen, mä oon todella tyytyväinen. As Bruce Springsteen once said, I'm going down, down, down. Not good. This hole is a par 5. Elää mene sinne. No point hanging on to that one. You didn't hit your best there. And John, what's this one looking like? Well, they're gonna need to be careful getting out of this one. It is deep, deep into this rough. Getting ready to play their third. Hope it gets a good kick to the left. They're not a bad shot, that one. Slim chance for a birdie, but in all reality, 2-putt for par would be just fine. Liian kova, pieleen menee. Oh, gee, that line was looking good, wasn't it? Just 3 feet to the cup. This one's looking good. That's a good putt for par. You'll take it. No, toi oli niin pitkä, että noi välillä menee, välillä ei. Nyt mä harmittaa se, että linja oli oikein, mutta... Here we find ourselves on the tee of a par 4. Ooh, staying aggressive. Juman kautta. Well, doesn't take a genius to know that this is not a good place to be. Not as easy and straightforward as yesterday's par, so work to be done. Sieltä tulee nyt se ensimmäinen bogi sitten. Nyt tän täytyy olla niin kuin aivan jäätävän täydellinen. Interesting choice of the driver here. Näin täydellinen. That's a shame. Had a chance to hit the green, but couldn't quite get there. Greens and regulation today has been absolutely abysmal, and that is reflective on their scorecard. And this next putt, it's for bogey. Oho, meinas mennä sekin vielä ohi. Sitten ollaankin +1 taas, ja miten paljon tiputaan. 8:lle. It's time to step on the tee here at the 5th. Ja slow. Now man on the ground, John McCarthy. What's this line look like, mate? They are into some deep, deep rough. Ja very slow. Let's watch. See what they can do.
Oh dear, that's on the beach. It's gonna be challenging to replicate the birdie from yesterday. Ei jumala. Sadly hasn't made a putt all day. Hopefully that can change here. Oh, just missed. Putting for bogey. Ja toinen bogiputke. Ei jumalan kautta, nyt tää lähtee taas. Ja taas se on tosta lyönnin voimakkuudesta, eikä siksi, että täällä olisi niinku olosuhteet vaikeet tai jotain. Ja kun mä en niinku suoraan sanottuna tällä padillä pelatessa, niin en mä huomaa sitä eroa juurikaan, että... Niin, nyt menee noin kovaksi taas. Nicely played. Always love these opportunities, especially when it's for birdie. It's got a chance. Siellä tämmönen perusvarma birdie, vaikka olikin pitkä. Taas plus yhdessä. Nyt siellä on jo niinku... Kärki menee ihan karkuun, se on nyt jo... Se on nyt jo päivänselvä homma. It's a brave one. Driver off the deck. That doggle hunt. Getting ready to play their third. Well, that's a handy shot. Just 10 feet to the cup here. Nyt kahden bogin jälkeen kaksi birdia, niin päästiin paartilanteeseen. Tämä nyt helpottaa vähän. Nyt on ollut yhden lyönnin päässä tuosta jaetusta kakkossijasta, mikä nyt tällä hetkellä mä sanoisin, että on meikäläisen tavoite kyllä sitten. For the five iron. This one needs to kick left. Make this, and you'll move into a tie for third place. Hey. Get in. Ui. Miten voi noin lähellä olla? Se ei jäänyt kyllä senttiikä siitä reunasta. Nyt on Thomas tullut pykälä alas, mulla on 4 lyöntiä perässä. Lovely effort that. This shot from about 190 yards out. Four shots behind our leader. Very slow. Hitto. And here we are with the third shot. Currently four shots off the pace. Handy effort that one. Come on, let's make this putt. It's for a share of fourth on the leaderboard. Ei! Ei! Voi vitsit! Let's see what happens here at the 10th hole. They're trailing heading into the short par 4. Do they take it on to the layup? Ei, ei. We'll find out. John, you're down there. How's this ball lying? Well, they're locked out here. I mean... They did get into some deep rough, but the lie ended up being not too bad.
Ei ainakaan tällä nousta. Aha, miten se nyt menee noin paljon siihen viivaan nähden pieleen. Jotain tarvitsisi tehdä, mutta Thomas nyt on niinku, se on vienyt tän matsin nyt ja se on nyt niinku aika lailla päivänselvä homma. Ei! Just. And that shot back in the fairway. Getting ready to play their third. Yeah, give yourself a pat on the back. His putt is about 8 feet. Short game has been especially sharp today, Luke. Very impressive. Good stroke. And there it is. Sentään paari taas kerran pelastettu, mut kyllä niinku kyllä on vaikeeta. You've arrived at a par 4. And after a par at the last, a chance to perhaps signal some intent. Oh, that sounded absolutely flushed. The spot looks awfully familiar. Didn't they play here yesterday? They had a good result yesterday. Can't see why they wouldn't have another good one today. Going slow. This would be a great up and down. Go ahead and make it. Oh, that's the hands of a surgeon. Lovely touch. Just eyeballing that one, trying to make it. Nicely hold. And for par. Loppu reijät kesken. Now seven shots behind after that. Let's see what happens here at the 13th. Beautiful swing there. Ei, miten? Mä tein sen ihan saakeli yhtä nopeasti. Birdie on this hole yesterday, but highly doubtful from the lie they have today. And here we are with their four. Didn't that look good for a long time? Oi jumaliste, oli lähellä. In she goes. Let's head to the next. Viis reikää olisi aikaa ja periaatteessa kaksi tekisi noita pöydejä ja muuten pitäisi paarissa, niin alettaisi ole aika. Aika ok tilanteessa. Nyt olisi sen birdin paikka. Already had a few birdies today. This for another. And this putt to move into the top five on the leaderboard. Siit tuli eka. Tää oli hyvä lyönti kyllä niinku. Jää tulla neljännellä sijalla. Kyllä se yksi tarttis nyt tehdä. Vähintään. Definitely needs to make a move on the field and this is a golden opportunity on the short par 4. What will they do? Tässähän mä koitin viimeksi sitä driverilla tonne noin. Se ei ollut kauhean hyvä veto. Perhana. Yeah, that one will play. Trying to get to one under here with this putt. Sieltä tuli sitten toinen perää. Siinä oli vähän pidempi pöhdiputti jo, mutta no, pistetään talteen etko kerran.
Oli se kyllä nyt aika hyvä itse asiassa. Well, that's certainly a step in the right direction. Keep it going. Nyt ollaan taas jaetu kolmannella siellä. I'm pretty sure this player will be buoyed by that birdie back at the last. Let's see if they can deliver another one. Tämä oli taas osastoa tyhmät lyönnit. Kohtuu hyvä pelastus. Huh. Kaksi reikää aika lyödä birdi tai mokata oikein huolella. Let's see what happens here at the 17th. This is a good time to get hot with the tournament on the line. Atta boy, good shot. Looks like a similar approach to yesterday. Unfortunately, it is the same as yesterday. Hopefully, they've put the results yesterday away. Ihan ok. Could have been worse. What an opportunity to make a birdie. Oh, what a shame. That would have been a nice one to hold. Oli muuten kohtuu hieno putti. Kohtuu hieno putti taas. Our leader is up by 4 shots now. Well, let's come down to this, the final hole. Welcome to the 18th. Should find the bunker. Oi perhana. Sinne meni nyt ainakin birdie sitten. Well, shouldn't have too much trouble getting out of here, fellas. It's ended up in a pretty decent lie. Jumalan kautta, jos se menee vielä veteen tosta. Here we are with the third shot. 5 strokes behind our leader. Looks to have chosen the 7 iron. This one. Teoriassa on. And this putt is for a final score of 70. Teoriassa on birdie mahdollista, mutta käytännön tasolla ei. Oh, that's frustrating. Pretty good chance here. This one's for par. Parin on ihan hyvä lopettaa tämä. Meni alle odotusten 3 bogeyä tuohon kierrokseen. Mutta yksi alle parannettiin ainakin. Ja oli kuitenkin tuuliolosuhteet selvästi vaikeimmat, mutta kyllä ne taas niinku omista lyönneistä toi ongelma aiheuttui. Mutta muut mokaili tuossa lopussa vielä sit niin paljon, että me oltiin kilpailu kakkosia. Oho. Siellä esimerkiksi tämä JJ Spawn veti +2. Kova. Sitten Abraham veti +2. Oho. Thomas nyt vei voiton ihan ansaitusti, mutta tää, miten meillä oli mukaan huonoin +1, kun mä tein sen yhden tuplapokinkin? Mä en ole edelleenkään tässä pelissä tehnyt yhtään eagleä. Mut kokonaisuutena mä oon tyytyväinen tuohon kakkossia. On niinku tämmönen niinku torjuntavoitto tavallaan. Justin Thomas tuli sieltä pisteessä aika hyvin. Hyvin kyllä tota noin FedEx Cupissa kiinni. Sponsor. Otetaan Wilsonilta uudestaan varmaan, mutta
tämmönen mediumi, tää on aika kova niinku. Tai tällainen niinku ihan mahdoton. Tästä toi maksa, kun... Joo, no tehdään toi. Siis nää on aivan liian vaikeita nää. Sitten on Green Hill Classic seuraavaksi sitten kierroksessa, mutta se jää sitten seuraavien videoiden varaan. Se on nyt morjesta.